Hyvää iltapäivää, katsojat. Käymme haastattelemassa aluksi pisteen pitäjiä. Ensimmäinen piste, sumopaini. Hei. Mikä sun nimi on? Venna. Millä fiiliksillä tultiin tänne? Ihan tosi hyvillä. Joo, ajatko voittaa? Joo. Se on hyvä, se on hyvä. Sitten pisteiden pitäjiä. Emmanuel. Mikäs piste tässä on meillä? Tässä on sumopainipiste täällä käynyt. Joo. Jännittääkö sumopainipisteen pitäminen? Vähän, tulee loukkaan. Joo. Se on hyvä. Joo, sitten voimme käydä haastattelemassa muita OPKH-jäseniä. Heippa, mikä sun nimi on? Lilli Trio. Olet OPKH-jäsen ja tulit tänne pitämään olympialaisia. Miltä tuntuu? No jännittää pikkasen, että sitten miten täällä menee. Mun mielestä ehkä OPK on ollut vähän jännittävä puoli tuntia olla ollut täällä. Mut en sulle. Säkin oot OPK-jäsen, mitä sulla on mennyt? Ihan hyvin on mennyt, kiitos. Sitten voisimme käydä haastattelemassa yhteisöohjaajaa. Hei yhteisöohjaaja, mikä sun nimi on? Mun nimi on Henna. Joo, sä tulit tänne katsomaan Lepuskin ensimmäisiä olympialaisia. Miltä tuntuu? Kyllä vaan. Aika hyvältä tuntuu. Me nyt lähdetään ensimmäistä kertaa tällaista testaamaan. Katsotaan miten menee. Toivottavasti tekniikka toimii ja kaikki pelittää. Tästä lähdetään ja voidaan jatkojalostaa sitten tulevaisuudessa. Joo, toivottavasti tulee hyvät olympialaiset. Voisimme nyt käydä haastattelemassa muita olympialaisiin osallistujia, kilpailijoita. Heippa. Mikäs sun nimi on? Vladislav. Olet tullut tänne katsomaan ja kilpailemaan Lepuskin ensimmäisessä olympialaisissa. Miltä tuntuu? No, vähän stressaava, mutta mä odotan mitä tulee. Joo. Toivottavasti tulee hyvät kisat. Ja olkoon onni puolellasi. Sitten täällä olisi ykkösten tiimi. Heippa hei. Nopea haastattelu. Mikäs sun nimi on? Joel. Joo, tulit tänne pelaamaan Lepuskin ensimmäisiä olympialaisia. Miltä tuntuu? Ihan hyvät, mutta otettiin tänään Ineen tänne. Niin. Joo, se on tosi hyvä. Mitä ootat eniten tässä? Kyllä mä varmaan jotain noita painia varmaan, että jos mut valitaan siihen. Että kyllä mä jonkun haluan heittää helvettiin tuolta. Se on hyvä, se on hyvä. Sä tulit tänne voittamaan. Joo, mä vähän pettyin, että täällä on lukkopainia, mutta muuten ihan hyvä. Täällä on sumopaini. Joo, sumopaini. Kyllä mä siinä voitan. Mä veikkaan me voitetaan. Ainakin köydenveto menee. Yes, hyvä. Sitten voisimme valmistautua ensimmäiseen lajiin. Iltapäivää, hyvät katsojat ja kilpailijat. Olemme kokoontuneet tänne Kameleontteniin Lepuskin lukion ensimmäisiin olympialaisiin. Voisimme ennen ensimmäistä lajia haastatella vähän kilpailijoita ja heidän tiimeensä. Mikäs, keiden tiimi tää tässä? Ykkösten tiimi. Joo, ykkösten tiimi, jes, mahtavaa. Millä fiiliksellä tulitte tänne kilpailemaan? Ihan hyvillä. Joo, ajatteko voittaa? Totta kai se voitto maistuisi parhaalta. Voitto maistuu aina hyvältä. No niin, eiköhän me lähdetä toiselle tiimille. Sininen tiimi. Minkäs ikäluokan tiimit te olette? Me ollaan kakkosia. Joo, mikäs sun nimi on? Mä oon Arman Jusosen. Okei, hyvä. Millä fiiliksellä tulitte kilpailemaan olympialaisiin? Me ollaan täällä kakkosia. Häviö ei käy meille, sen mä voin sanoa. Häviö ei käy. Meillä kaikki valmiin, meillä on hyvät lämpöt. Mä sanoisin niin, että kakkoset on valmiin voittaa. Joo, häviö ei käy ikinä. Yes, hyvä asenne. Yes. Eikö ole? Kiitos. Sitten punainen tiimi. Hei. Hei. Mikäs sun nimi on? Ohto. Minkä ikäluokan tiimi tää on? Tää on Tabien tiimi, 3. Abitabit. Ne voittajat. Millä fiiliksellä tulitte tänne kilpailemaan? Lähettiin voittamaan. Se on hyvä asenne. Yes, mahtavaa. Nyt kaikki tiimit ollaan haastateltu. Voimme pian aloittaa ensimmäisen lajin, joka on Kapteeni käskee. Okei, aloitetaan. Eli meillä on ekana Kapteeni käskee. Seuraavaksi tarvitaan jokaisesta joukkueesta 6 henkilöä. No niin, tiimit ovat valittuja nyt. Peli alkaa. Kapteeni käskee istu.
Ota kaveria kädestä kiinni. Ai, tää on jännää jo nyt. Ensimmäinen kilpailija tippunut, ai että. Kapteeni sanoo, kapteeni käskee nostaa oikein käsiin. Hieno käden nosto. Kapteeni käskee pyörin. Ykkösillä nyt menee vähän heikosti, mutta toivottavasti he vielä selviävät. Abeilla ja kakkosilla menee vielä vahvasti. Kapteeni käskee nostaa. Hieno nousuasento. Abeista ensimmäinen tippui, ai. Kapteeni käskee työntää kertaa. Ui, hienoa. Kapteeni käskee hyppää. Kapteeni käskee Yes, mahtavaa! Ensimmäisen voiton saivat kakkosten tiimi. Kakkoset saivat 3 pistettä. Mahtavaa! Voisimme käydä haastattelemassa voittajia. Hei! Aivan mahtavaa pelaamista teiltä tänään. Millaista fiilikset? Ihan mahtavaa, tästä lähtee. Voittoputki alkaa tästä. Tästä se voittoputki lähtee. Yes, hyvä! Kot lähdemme toiseen lajiin. Heillä on vielä aikaa juhlia voittoansa, mutta se ei kestä kauaa. Hyvä kakkoset. Mikä on teidän tilanne täällä? Onko teillä hyvä tilanne? On. Me päätettiin just nämä arvaajat. Siis ei arvaajat, vaan ne, jotka esittää. Yes. Meillä on hyvä luotto silti. Yhteishenki pysyy kasassa ihan hyvin ja me luotetaan itsemme. Se on mahtavaa. Kiitoksia. Yes, kiitoksia. Sitten voisimme haastatella, tässä olisi sopivasti Abien tiimin edustaja. Heippa! Päivää. Mikäs sun nimi on? Oiva. Te nyt tulit toiselle sijalle tuossa kapteeni käskee lajissa, mutta palaatteko tästä menetyksestä vielä? Joo, mä otan vastuun tästä. Mennään eteenpäin ja keskitytään vielä paremmin. Yes, hyvä. Joo, nyt voisimme haastatella pantomiimilajin vetäjää. Moi, kukas sun nimi on? Elia. Joo, mitkä ovat tämän lajin säännöt? Meillä on 2 pelaajaa, joille annetaan laput. Niissä on 10 sanaa ja 5 minuutin aikana nämä 2 pelaajaa esittää lopuille pelaajille mahdollisimman monta sanaa. Tiimi, joka saa eniten sanoja oikein, voittaa. Hei, tärkeä asia lähetykseen. Meillä on ilo ja kunnia saada 2/3 lisää meidän joukkueeseen. Mennään kattoo, ketkä ne on. Yes, mahtavaa. Lisää abeja. No niin, uudet abit. Ketäs teidän nimet on? Olivia, Pinja. Milläs fiiliksellä tulitte tänne abien tiimiin? Joo. Yes. Ootteko valmiita voittamaan? Of course. Joo, tietty. Abit voittoon. Olemme valmiit kohta uuteen lajiin, mutta nyt annan vähän omaa mielipidettäni tästä, kuka tulee ehkä voittamaan Lepuskin olympialaista. Mielestäni abit, vaikka he hävisivät ensimmäisen lajin, ovat silti kovilla. Heillä on hyviä osallistujia mukana. Toivon myös ykkösten puolesta voittoa, mutta saa nähdä, tulevatko he sen saavuttamaan. Pantomiini alkaa nyt. Onko kilpailijat valmiita? Okei. N, Y, T, nyt. 5 minuutin aika on käynnissä. Siinä näkyvät sanat pantomiimiin. Oi, taidokasta näyttelyä. Kakkosilla todella taidokasta. Miten ykkösillä menee? Ai, nyt näyttää heikolta. Toivottavasti ykköset palaavat tästä vielä. Abelta taas niinku heittäytyminen on ihan täysillä. Kakkosilla heillä menee vahvasti. Oi. Abit. Heillä menee vahvasti. Todella taidokasta. Mahtavaa abit. Miten kakkosilla menee?
kakkosilta puuttuu 1, 2, 3, 4 sanaa. Ykkösillä, miten ykkösillä? Oi, ei ole monta sanaa jäljellä, vain 1. 2 sanaa, anteeksi. Ykköset ovat lähellä voittoa, mutta tulevatko he sen saavuttamaan? Okei. Toinen laji loppui, pantomiini. Nyt katsomme, ketkä voittavat. Joo, pisteitä ollaan laskemassa nyt. Voisimme tässä välissä pitää pienen haastattelutuokion. Heippa, hyvä katsoja, jota en ole aikaisemmin ikinä nähnyt. Kuka olet? Olen apulaisrehtori. Millä fiiliksillä ollaan täällä olympialaissa? Tosi hyvällä fiiliksellä. Ihan mahtavaa, että saadaan tämmöinen tapahtuma aikaiseksi. On se hyvä. OPKH osaa. Juuri näin. Ihan mahtavaa. Uutta tietoa, ykköset voitti toisen lajin. Onko tämä totta? Kyllä. Ykköstiimi voitti 9. Yes, mahtavaa, hyvä ykköset. Tiimi saa 3 pistettä, kakkosesta 3. No niin, siirrytään heti toiseen lajiin, elikkä arvaaks kukaan mikä se on? Köydenveto. Eli tosiaan ykköset voitti, mitkä fiilikset, että oliko se nyt ihan teidän ajatuksenne mukaan tai miltä se tuntuu? Jos olet kakkosella tai kolmosella, ei mitään hätää, toisessa lajissa varmasti jompikumpi voittaa. Mun mielestä kakkoset pitäisi voittaa. Ja tosiaan pisteiden pitäjät ovat Emmanuel OPKH:sta sekä Hasset. Molemmat ovat kakkosella, eli kakkoset voittaa. Pistetilanne kolmosilla, eli abeilla 2 pistettä, kakkosilla 4 pistettä ja ykkösillä 3 pistettä. Tämä on nykyinen pistetilanne. Hyvät katsojat, tässä näette luokka-asteiden kilpailijat. Vastakkain on näköjään ensimmäisenä kakkoset. Ykköset. Molemmilla tiimeillä on mennyt tosi vahvasti. Abeilla ei niin vahvasti, mutta he saattavat vielä nousta voittoon. Tästä tulee jännää. Yes! Mahtavaa vetämistä! Kakkoset ovat vahvoja. Kakkosilla menee vahvasti. Kakkoset voitti. Täällä on vastakkain taas kakkoset ja ykköset. Yes. Kakkosilta ihan mahtavaa pelaamista. Nyt vastakkain ovat abit vastaan ykköset. Nyt meillä on nopea haastattelu. Moi Saarni, mikä tiimi voittaa tänään? Ai mikä tiimi voittaa? No nythän näyttää siltä, että kakkoset voittaa, mutta mä uskon, että ykköset tuolta nousee ja abitti. Siis mä uskon, että tasapelihän tästä tulee, mutta tasapuolisesti kaikkia kannustan. Ai kakkoset, no katsotaan nyt. Kaikille toivon voittoa. Yes. Jatketaan haastattelu. Moi, mikä tiimi voittaa tänään? Kakkoset. Moi, mikä tiimi voittaa tänään? Moi, mikä tiimi voittaa tänään? Kakkoset. Mikä tiimi voittaa tänään? Yleisön suosikki on selvästi kakkoset. Nyt siellä kilpailee abit vastaan kakkoset. Nyt saamme nähdä, jatkavatko kakkoset voittoputkeaan vai viekö abit voiton.
Vau, Abelta taas mahtavaa vetämistä. Oikees valmiina? Joo! N, Y, C, nyt! Tämä taitaa olla viimeinen ykköset vastaan Abit. Abit saavat näyttää taas voimiansa ja he saattavat saavuttaa voiton. Oi! Oi! Ykköset luovuttivat, Abit voittivat köydenvedon. Köydenvedon voitti kolmoset ja ykköset ja kakkoset sai tasapelin. Eli molemmat saa yhden pisteen. Käymme pisteet läpi uudestaan. Ykkösillä on 5 pistettä. Kakkosilla heillä on 6 pistettä ja Abeilla 5 pistettä. Nyt taas uusi laji, viestijuoksu. No niin, seuraava laji olisi viestijuoksu. Eli kaikki juoksijat juoksee yksi kerran vähintään. Abit joutuu juoksemaan vähän enemmän kuin heitä on vissiin. Ei tarviikaan, Abit juoksee saman verran kaikki, ne saa jostain lisääntyä. Voittaja saa 3 pistettä. Toinen saa 2 pistettä ja viimeinen sija saa 1 pisteen. No niin, kaikki ryhmät ensimmäisen sijalla kakkoset. Toisella sijalla ykköset. Kolmannella sijalla kolmoset. Kakkosilta mahtavaa juoksumista. Abit, kyllä he tästä vielä nousuvat. He voivat päästä vielä voittoon. Siellä kilpailijat jo, Abien edustaja ja kakkosten edustaja, pukeutuvat lajin mukaisesti. Ovat aika lailla valmiita viimeiseen ja hienoimpaan lajiin, mitä olemme teille katsojille luvanneet, eli sumopaini. Siellä ollaan jo heittelemässä. Abeilla menee kovaa, mutta auttaako se heitä voittamaan? Sen saamme pian nähdä. Okei. Oletteko valmiin tähän pikaan loppuhuipennukseen? Sumopainin säännöstä seuraava. Jos vastustaja kolatuu tai työnnetään pois punaiselta alueelta, saa voittaa erän. Monen pisteessä? 3, paras 3. Oletteko kolmoset valmiina? Valmiina! Oletteko kolmoset valmiina?
Seuraavaksi vastaus ykköset vastaan kolmosen. Kolmoset meni voitoon! Tulosten julkistus. Abit ja kakkoset. Teillä oli tasapeli. Kakkoset hakemaan palkintoja. Tämä käänne. Kakkoset voitti. Yes! Kakkoset! Aplodit kakkosille! Elikkä siis kakkoset voitti Lepuskin lukion ensimmäisen olympiaan ikinä. Siellä kaikilla tilaisuus oli menossa. Yes. Kiitos kaikille, ketkä oli täällä tänään katsomassa tätä. Varsinkin niille kaikille, ketkä oli tänään osallistumassa auttamaan tätä. Ja varsinkin kaikki, ketkä itse osallistuivat olympialaisiin. Kiitos niille kaikille. Toivottavasti OPKH tai tuutorit pystyy järjestämään myös tämän ensi vuonna. Ja ensi vuonna katsotaan, säilyttääkö tämän vuoden kakkoset, ensi vuoden kolmoset, nytten tittelinsä ykkösenä, vai voittaako ykkösvuoden tai kakkosvuoden opiskelijat ensi vuonna. Kiitos teille. Kiitos.